Mutta mielessä oli Aleksandra vain. Oli sellainen, ettei tyttö unta saa. Unta otti moni sydän silloin, hiljaa kuski moni suu. Kuinka monta rakasti hän illoin, tuskin paljastuu. Ratkutin rakastajan ratkutin, kuin paholainen tanssija joi. Ratkutin, katsoin silmin tumminkin, ja tyttö kansaa hypnotisoi. Maamme tunnetuimpiin kuuluvan Turbo Travoltan tohtori Grigori Rasputinin Baby on uhattu heittää. Uhkauksen takana usko.